Terve, mun nimi on Reima ja viime kerralla mä lupasin, että mä tekisin juttua tästä Bird ihmemaassa mangasta. Tähän liittyy kaikenlaista ihan omaa harrastuneisuutta Japaniin ja niinpä mennäänkin vähän silleen pitkän kaavan kautta, että puhutaan muustakin kuin tosta mangasta. Mähän on ollut kovasti innostunut matkakirjoista. Voitaisiin vähän katsoa tässä. Tästähän mä tein jo sarjiksenkin tästä Mannerheimin matkakirjasta. Samaan sotaan liittyvä oli tämä Werner Humblen matkakirja Venäjän ja Japanin sodasta. Erittäin mainio. Sitten mulla on niinku tuolla semmoinen hylly, missä on kaikenlaista niinku Aasia-kirjallisuutta, niin siellä on paljon Kiinaa ja muihinkin maihin. Tässä on esimerkiksi Kaisu Miriam Rydbergin Katselin Kiinaa. Luulisin, että mä en ole tätä lukenut. Sitten tää oli aika sellainen, mitä mä äsken tässä uppoudun, kun mä rupesin tekemään tätä videoa, niin tää kertoo nyt kaikista tällaista niin kuin idän tutkimuksen, mitä siitä on kirjoitettu ja niin poispäin. Ja se oli hauska, mä katsoin, että näkyykö siellä tätä Capella Birdia, joka on siis tämä matkakirjailija, joka on tehnyt tämän mangan taustalla olevan matkakirjan, siis jonka tämä Taika Sassa on sitten kuvittanut, niin eipä löytynyt tästä. Elikkä sen perusteella Isabella Bird ei ole mikään valtavan suosittu tai tunnettu matkakirjailija, mutta varmasti jos netistä etitte, niin saattaa löytyäkin jotain Isabella Birdistä tietoa. Itse en lähtenyt nettiä kahlaan, koska ihan tarpeeksi oli tässäkin. Tässä oli siis mielenkiintoista. Tässä oli muun muassa suomalaisista noista ensimmäisistä Japanin kävijöistä ja sen tyyppisistä, mutta eipä mennä siihenkään syvemmälle. Sitten on Ilmari Westerinen, Keltaisen meren takana löyty Kunnas. Tämä on Kauko-Itä. Mikähän tämän Untokunnas? Olikohan tämäkin joku tämä on kiertänyt jo ainakin Taimaassa. En ole lukenut. Sitten on tämä oli jänskä. Tämä oli Kauneutar katoa Kauko-Itään. Tässä on tuon suomalaisen missin Armi Ratian ja sitten tämän hänen miehensä Hilarion matkoista Miss Universumina. Tätä mä luin aika pitkälle itse asiassa. Tää oli hauska matkakirja, sitten on kaikenlaisia valokuvia ja muita. Näissä vanhoissa matkakirjoissa tietenkään ei ole valokuvia ja yksi ehkä suomalainen ihan legendaarisimmista on tää. Tässä on hieno tällainen keisarin tää Mon kukkavaakuna. Tää on toi G.J. Ramstedt. Lähettiläinen Nipponissa muistelmien vuosilta 1919-1929. Eli Suomi avasi nämä diplomaattisuhteet Japaniin silloin vuonna 1919 ja sen kunniaksi julkaistiin tätä postimerkkiäkin tuossa, mitä mä olin tekemässä. Ja tämä Ramstedtin kirja, luin tämän silloin. Mä itse asiassa harkitsin tästä, että mä olisin tästä ruvennut tekemään sarjakuvaa, koska se on tosi mielenkiintoinen, kun Ramstedt lähtee sinne, se menee niin kuin Britannian kautta. Oma tytär mukana. Tässä oli aika herkullisia kohtia, mutta en sit kuitenkaan jaksanut ruveta tekemään sarjakuvaa, mutta suosittelen ehdottomasti tätä Ramstedtin kirjaa. Sitten on vielä toinen vähän vastaava, eli 7 vuotta sotaisessa Japanissa. Tämän niminen kuin Tuulikki Korpinen. Tämä oli muistaakseni joku lähetyssaarnaaja. Oli siellä 1930-luvun lopulta sitten 7 vuotta. Tosiaan kertoo kokemuksiaan sotaisesta Japanista. Mutta nämä on aika tällaisia, niin kun, että länsimaiset ihmettelee, että mitä täällä Japanissa oikein tapahtuu. Se, miten tämä Isabella Bird sitten päätyi Japaniin, niin sen verran historiaa, että Japanihan löydettiin niin sanotusti vasta noin 100 vuotta sen jälkeen, kun Columbus löysi Amerikan, eli 1542. Ja siellä sitten sen jälkeen lähinnä pyöri niin kun jesuiittoja vajaan 100 vuotta. Mutta ne oli jotenkin niin huono tapasia, että japanilaiset lopulta sitten potkasi ne jesuitat pihalle sieltä ja laittoi koko maan kiinni, koska se on saarivaltio, niin näin on mahdollista tehdä. Kukaan ei oikein tiennyt Japanista mitään, sinne porukka yritti matkustaa, mutta sitten ne erilaisia kovia kohtaloita kokivat. Ja ihan muutaman niin kuin yhden käden sormilla laskettava määrä on kirjallisuutta tai kävijöitä ollut sitten siinä ennen kuin vuonna 1253. Sitten Commodore Perry, tämmöinen amerikkalainen merikapteeni, laivastonsa kanssa seilasi tuonne Yokohaman edustalle, parkkeerasi sinne ja sitten pikkuhiljaa ne niin kuin sai taivutettua Japanin avautumaan niin kuin muulle maailmalle. 54-köhän ne sitten astui maihin ja sitten pikkuhiljaa sinne päästiin perustamaan sitten
tämmöisiä kauppakomppanioita ja sitten länkkärit pääsi pyörimään sinne Japaniin vähän enemmänkin. Tämä maa oli avattu 54, niin tämä Isabella Bird pääsi sinne sitten 1878, noin 25 vuotta myöhemmin. Perryn käynnistämästä hommasta niin lähti sitten tämmöinen Meiji-restauraatio, jolloin keisarin valtaa niin kun yhdistettiin tai haluttiin, että siellä on yksi keisari, jonka kanssa pystytään sopimaan asioista. Ja saman aikaan sitten Japani lähti hyvin voimakkaasti niin kun länsimaistumaan. Ja siellä kaikki asiat lähti muuttumaan ja Isabella Birdin ideana oli sitten päästä niin kuin dokumentoimaan sitten sitä muutosta ja sitä vanhaa Japania, minkälaista se on ollut siihen aikaan, ennen kuin siellä on ollut niin kuin näitä länsimaisia vaikutteita. Miesten pukeutumissa ehkä selkeämmin näkyy tämä länsimaiset vaikuttimet ja ylipäätään Japanista lähdettiin opiskelemaan Eurooppaan. Sinne haalittiin porukkaa opettamaan, kertomaan japanilaisille, mitä on hyvä elämä. Ja nyt siis päästiin tähän mangaan. Tämä on Taika Sassa-niminen tekijä. Tästä tulee vähän tyylistä mieleen Emma-niminen manga ja sitten myöskin toi Aron Morsian. Jos on teille tuttuja, niin vähän saman tyylistä. Ei ole graafisesti ihan yhtä hyvä, mutta melkein. Ja voisi kuvitella, että tämäkin niin kuin useimmat mangat niin paranee vaan sitten vanhetessaan. Mutta tämä on kyllä ihan riittävän hyvin piirretty. Ja vaikka tässä on nyt tämä niin kuin normaali japanilainen lukusuunta, niin tämä on kuitenkin ihan helposti luettavissa sellaisenkin, joka ei mangaa ottanut lukemaan. Tässä tuli hauska kohta vastaan. Tässä Bird hankkii tällaisen sadeasun, mikä on tuommoisista kaislosta tai jostain punottu sadeasu. Niin itse, olikohan se Korean reissulla, niin piirsin just tuollaisen sadeasun jossain museossa. Et tässä on paljon sellaisia kohtia, mitkä itselle on tietyllä tavalla tuttuja siitä Japanin ja Aasian kulttuurin ihmettelystä, mutta sitten tässä on paljon uuttakin kaikenlaista. Ja tosiaan tämä siis painottuu siihen, että tämä Emily ihmettelee kaikkea sitä, mitä Japanissa on. Tämä on sikäli ollut kätevä, kun piirtäjä on japanilainen, niin hän on pystynyt oman maansa kulttuuria kuvaamaan, että hän on ainoastaan niin kuin ajassa sitten joutunut matkustamaan ikään kuin taaksepäin. Tuohan oli, kun mä tein Mantsuria Mannerheimin tulikastekirjaa, niin mä joudun tavallaan matkustamaan sekä ajassa että paikassa. Että se kulttuuri oli niinku totaalisen auto, mitä mä joudun tutkimaan siinä. Mutta siis ylipäätään tämä on todella niinku haastavaa lähteä tekemään tämmöistä, jos haluaa, että kaikki detaljit siellä on kunnossa. Ja tässä nyt oletettavasti on. Sepä takia on vähän ärsyttävää, että tässä on hirveän pieniä nämä ruudut. Että tämä voisi hyvin olla semmoinen niinku akuankkakokoinen, jolloin tästä näkisikin näistä ruuduista jotain. Että nyt nämä on tämmöisiä kärpäsen kakan kokoisia monet hienot yksityiskohdat. Toinen, mistä tämä kärsi, on nämä kartat, joista ei saa niin oikeastaan mitään selvää. Ei saa tuosta tekstistä, mistä en mä nyt jaksa suurennuslasin kanssa tätä lukea, mutta siis tuntuu hieman älyttömältä. Historiallisista jutuista Isabella tapaa tuon C.J. Hepburnin tässä heti mennessäänsä. Eli Hepburn oli tämmöinen lääkäri ja lähetyssaarnaaja. Ja se kehitti tämmöisen romanisaation tai tämmöisen kirjoitusjärjestelmän, miten pystytään kirjoittamaan sitten noita japaninkielisiä nimiä ja muita tekstejä. 67 vuonna tämä Hepburn julkaisi tämän sanakirjansa tai tämän kielioppaansa ja Bird tuli sitten maahan 11 vuotta myöhemmin, eli Bird oli tutustunut jo tähän Hepburnin työhön. Klaus Karttusen Itä-etsimässä kirjasta niin löysin tietoa siitä, että Edoon eli Tokioon oli perustettu jo useita vuosia ennen kuin tämä Isabella Bird meni sinne, niin siinä oli perustettu tämmöisiä brittien ja saksalaisten yhdyskuntia. Niin kuin länkkärit ja tämä Birdi meneekin tapaamaan sitten heitä ja nämä siellä jo asuvat länkkärit sitten auttaa tätä Isabellaa. Ja tässä ensimmäisessä kirjassa, olikohan tässä nyt 5 lukua, joiden mitta on noin 45 sivua, että ne on aika pitkiä lukuja, joo 5 lukua. Yokohama, Edo, Kasukabe, Nikkoo 1, Nikkoo 2. Ja luvut kuvaa näitä paikkoja, missä se on. Et sen tavoitteena on matkustaa Pohjois-Japaniin sellaisille alueille, missä kukaan ei ole kauheasti käynyt vielä ennen häntä kukaan länkkäri, eli siis tutkimaan niin kuin sitä tai kirjaamaan ylös vähän niitä tapahtumia. Mutta tässä on tosiaan aika hauska tämä näkökulma, että kun tässä on nuori nainen, niin se hänen niin kuin paitsi kulttuuriset ongelmat, mutta myöskin se, että miten naisena pärjää Japanissa, että ainakaan toistaiseksi tässä ei ole mitään kovin pahoja ahdistelujuttuja ollut, että enemmänkin nämä japanilaiset on niin kuin hänestä kiinnostuneita kuin se, että kävisi suoraan uimaan liiveihin. Myöskin tämä Isabella kyllä ihan kiitettävästi niin on kiinnostunut
näistä japanilaisista miehistä, että tässä on muun muassa näitä Riksan vetäjiä, joilla on tatuointeja. Ja kyllä siis niin kuin Isabellalla on silmää mieskauneudelle. Itse taas just mietin sitä, että se on jännä, että niillä Riksan vetäjillä on vähän tällaiset samantyyliset tatuoinnit kuin noilla jakusatyyppeillä. Eli ne on, niin kuin, niillä on selät täysin tatuoitu ja sitten käsivarret ja kaikki. Et se on ollut sellainen ihan oma kulttuurinsa. Ja sitten tässä on tätä erilaisten majoituspaikkojen, minkälaiset fasiliteetit sieltä löytyy tavallaan. Sitten Emily maistelee erilaisia ruokia tietenkin, mikä on aina matkailijalle eksoottista. Ja Nikkohan on semmoinen erittäin hieno, kaunis paikka, missä on näitä vanhoja temppeleitä ja muuta. En ole itse asiassa Nikkoossa päässyt käymään, mutta olen pyörinyt lähinnä siellä vähän etelämpänä Japanissa sitten. Tämä varsinkin nyt just kun itse olen harrastanut näitä matkakirjoja, niin tämä vaikuttaa erittäin mainiolta. Tästä on tulossa 10 osaa. Joka osa ilmestyy 24. marraskuuta. Mitähän mä tästä vielä sanoisin? Tosiaan ihan tykkäsin. En osaa sanoa, että rupeanko nyt lukemaan tätä pidemmälle, mutta et kyllä varmaan tulee tsekkautua silloin tällöin. Ja tämä on niin kuin tosiaan mielenkiintoinen. Ei ole mitään sellaista niin kuin höpö juttua, vaan on ihan kunnon historiaa ja tämmöistä kansatieteellistä tutkimusta. Tällainen video tällä kertaa. Ensi kerralla jotain mahdollisesti piirtämiseen liittyvää tai keräilyä, mutta on paljon aiheita tässä, että palataan mahdollisimman pian aiheisiin. Näkemiin.